No niin, lähtee tulee! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Pitäisikö mä ite näytä? Pelicans, faster than ever. No niin, ja Tyrvänevä lähtee tulee! No niin, pap! Tule! Ei tää liikku just mihinkään! Tää mun tääkin itse tehdä! Pelicans, rougher than ever. No niin, aika vaan lähtee tulee! Ei seuraavalla kerralla 200 puukkita, taas mennään veskuun ympäri! Anna tulla! Pelicans, faster than ever. Paljon mennään vielä? Pannaanko 80? Nää saman tien 100. Ja niitä 3 sarjaa. Ja sit punneretaan. Lahti, kiekkokaupunki. Ota vielä vähän alempaa. Värni akupunktio Seikola Suikkasen mankeliin! Lahti, kiekkokaupunki.